rakentaminen etenee raideoikeudessa varsin mallikkaasti. Voidaan sanoa, että ollaan jo 5 kuukautta edellä alkuperäistä aikataulua ja sehän tarkoittaa sitä, että saadaan tämä pikaratikka kansalaisille käyttöön jo alkuvuodesta vuonna 2024. Raide-Jokerin aikataulun kiristämiseen on tehty paljon töitä ja ensinnäkin heti alussa tunnistettu, että aikataulu on kriittinen asia. Se vaikuttaa myös kustannuksiin, eli mahdollisimman nopealla rakentamisella niin säästetään myös rahaa ja siihen on panostettu paljon. Hyvät resurssit varattu käyttöön ja me on esimerkiksi satsattu työnaikaisiin liikennejärjestelyihin huomattavasti enemmän kuin alun perin budjetoitiin. Niin niillä on pyritty saamaan tätä liikkumista sujuvammaksi, pyritty saamaan laajempia työalueita käyttöön, joka sitten helpottaa myös sitä ihan sitä rakentamista. Myöskin sitten tämmöinen pitkäkestoinen projekti, laaja projekti, niin meillä on mahdollisuuksia siihen, että voidaan siirtää esimerkiksi resursseja, jos jollakin kadulla tulee ongelmia tekemisen kanssa, ettei päästäkään heti tekemään jotain asiaa, niin voidaan siirtää porukkaa ja työkoneita viereiselle kadulle esimerkiksi ja tehdä sitten siellä ja saadaan niin kuin kokonaisuuden kannalta kustannustehokkaasti hoidettua asioita eteenpäin. Kun on pitkäkestoinen projekti ja ihmiset oppii toimimaan kaikkien yhteistyötahojen kanssa, putkia johto-operaattoreiden kanssa ja näin on saatu sujuvaksi yhteistyö viilattua tässä vuosien varrella ja sitä kautta saadaan niin kuin tehokkuutta toimintaan ja ollaan saatu odotusajat mahdollisimman pieniksi. Osa töistä on jo suurimmalta osin valmiina. Ollaan saatu jo valmista pintaa, reunakiviä, asfalttia näkyy jo katukuvassa monelta osin Helsingissä sekä Espoossa. Seuraavaksi lähdetään tekemään näitä niin sanottuja sähköteknisiä järjestelmiä, eli pylväitä pystyy ajolankoja asentamaan ja sitä kautta saadaan sitten se järjestelmä kokonaisuudessaan pakettiin. Lisäksi tässä on vielä monia pieniä viimeistelytöitä, kuten vihertöitä, puiden istutuksia ja puiden suojauksien poistoja, että saadaan koko katukuva valmiiksi. Raide-Jokeri näkyy katukuvassa tai raitiovaunu näkyy katukuvassa näillä Raide-Jokeri-osuuksilla niin 23 vuoden aikana, jolloin me aloitetaan käyttöönottotestaukset ihan sillä Raide-Jokerin kalustolla. Vaunut on sitten pidempiä kuin nuo kantakaupungin vaunut, eri värisiä, eli ne on HSL-väreissä niin kuin vertautuu näihin bussienkin värityksiin, mutta pikkasen eri sävy. Tällä hetkellä rataa on rakennettuna 16 kilometriä ja vuoden loppuun mennessä pitäisi olla jo 20 kilsaa valmiina. Loput 5 kilometriä tulee ensi vuonna.